Moi vaan kaikille, tänään mä näytän, että miten aloittaa Craftopia. Ja mä oon pelannut jonkin aikaa tätä peliä ja mä haluan näyttää, että miten saat helposti alussa World Login. Ja alussa sun kannattaa mennä vaan jonnekin, vaikka kirjoitata lol, tällaisesti, jotenkin vaan kirjoitat. Sitten tää on tämmönen tyhjä maa. Sulla ei ole vielä mitään lukkoa tässä. Niin sulla ei ole mitään jotkut voi tulla tänne rikkoa, eli grieffaa. Kaikki voi nyt vielä rikkoa täällä näin. Alussa sun kannattaa alkaa rikkoa näitä näin. Sitten kun sulla on näitä tämmösiä dirtseedejä, niin sitten kun sulla on niitä jonkin verran, mulla ei ole valmiina paljon. Sitten sä laitat ne tänne. Sitten, siis tää, älkää tätä miettiä, kun laitan nää, koska tänne voi jo nyt joku tulla tänne. Mutta sitten kun sulla on nää kasvanut, niin niistä tulee semmosia tämmösiä timantteja. Sun pitää ainakin alussa jonkin verran rikkoa näitä, niin sulle pitäisi tulla näitä 50 tämmösiä timantteja. Sitten kun sulla on ne, niin sä voit ostaa tämmösiä lukkoja. Kun sulla on 50, niin sä voit ostaa pikkusia lukkoja. Siis sä rikot ne näin. Sitten sä saat katsoa tämmöisiä timantteja. Ja sitten kun sulla on näitä 50, niin menet tänne. Sitten locks and stuff. Sitten osta tämmönen small lockki. Paina tästä buy ja sitten buy. Ja sitten laita se tuohon kohtaan, tohon. Sitten kun sulla on sitä dirttiä, niin asetan ne tähän ja tähän. Asetan ne dirtit tähän ja tähän. Ja sitten, kun sä oot laittanut ne, sun kannattaa ruveta niinku mennä tänne alaspäin. Otat nää kivet täältä. Sitten kun sulla on näitä jonkin verran, tai oot rikkonut näitä, ja sulle rupeaa tulemaan semmosia siidejä. Siis vähän niinku näistäkin saa siidejä. Sitten kun sulla on niitä jo tyyliin joku 30, sä voit siis tehdä eri maailmoja. Kato tämmösiä. Sitten kun sulla on näitä, tähän ja tähän. Niin, sitten kun sulla on kanssa samalla näitä dirt-siidejä, nämä ja nämä, niin sä voit tehdä niin, että laitat eka tämän ja sitten otat tämän ja sitten laitat tän. Sitten sulla tulee grass treetä. Sitten sä teet näitä jonkin verran. Noin. Sitten sun pitää ottaa, että nämä on valmiita. Ja niin sitten, kun ne on valmiita, niin laitan ne tänne. Otetaan nyt tää ja mä kerron vielä tässä vähän jatkoakin. Ja sitten kun sulla on noita jonkin verran, näitä grass, laitat, kun sulla on nää valmiita, ja sitten sä saat semmosia grasseja, tämmösiä. Sitten sun kannattaa laittaa ne tänne näin. Ja sitten rikota ne. Sitten sulle saat tämmösiä grass seeds. Ja sitten sä laitat ne maahan. Sitten rikot taas lisää maahan, rikot lisää maahan, rikot lisää ja niin edespäin. Ja sitten kun sulla on näitä 200, niin sä saat ostettua World Login, VL lyhenne. Niin sitten kukaan ei voi tulla rikkoa sun maata ja sä et tarvit tämmösiä tänne suojaa.
koska se niinku suojaa koko sinun maan. Vähän niin kuin, mullakin on yksi farming maa, jonka nimi on Background Farmers. Nyt mä menen tänne. Tää on tämmönen perusmaa. Tänne voi tehdä musiikkeja. Ja sitten, siis tämä on se world log. Ja, niin, tämä on world log. Tää on mun farmimaa, eli sä voit niinku rikkoa palikoita, sä näet niistä gemejä. Ja sitten kanssa sä laitat niitä lisää, niin se rupeaa kertymään niitä. Elikkä farmaaminen on semmoista, että sä... No esim. Tässä, kato mä oon laittanut siidejä. Ja tässä sä saat näitä. Sitten sä asetat ne tänne. Ja sitten rikot. Sitten sulle tulee tämmösiä siidejä ja gemejä. Niin sä saat siidejä tämmösiä. Sitten kun sulla on näitä siidejä, niin sä laitat ne tänne. Se tarkoittaa farmaaminen. Ja juu, siellä on kaikkea muitakin farmattavaa, eli Venusta, Chandeliers, tämä Blackrock ja kaikkea semmoista. Voitte katsoa semmoista maasta kuin esim. Fiki. Täällä on kaikkea juttuja. Kato, täällä on tämmöistä. Sä voit katsoa, että miten sä voit tehdä. Jos sä vaikka haluaisit tehdä punaisia blokkeja, niin tässä on niinku apu, brick ja laava. Sitten sä menet etsiä, miten tehdä brickejä. Sitten sä katsot tästä, että aha, tarvii rock ja grass. Ja sitten sä teet ne ja sitten sä sille sisäisin saat tehtyä. Ja tässä kun grass kakkostasolla. Niin kato esim. Tässä, kato. Grass yhtä kuin rock plus dirt on 200 seed per VL. Juu. Se olisi varmaan tää video ja ai niin, mä voin vielä näyttää yhden jutun, ja jos sä haluat tehdä semmosia projekteja, eli sä teet niinku haluat tehdä jotakin, niin mene semmoiseen maailmaan kuin Must Help. Sitten kun sä meet sinne, se alkupaikka on tämmönen. Täällä on ihan hirveästi tämmösiä juttuja. Sitten sä voit katsoa täältä. Jos sä vaikka haluaisit tehdä projektin, vaikka Ise, niin sä otat täältä jakoavaimen. Sitten painat täältä. Sitten sä rupeat tekemään täältä tämmösiä juttuja. Ja sitten täällä Cloudstone plus Glasspanne yhtä kuin niistä Ice. Niin tässä kato on kaikki ohjeet. Ice on varmaan